Tässä on aika monenkin kanssa, Jouni, kerätty tänään juttelee sitä, että millä mielellä palataan liigaan. Mikä sinut sitten veti takaisin vai olitko edes poissa oikeasti tässä välissä? No kyllä mä ihan virallisesti olin poissa yhden vuoden, mutta olin mä toki jonkun verran joukkueen mukana siinä sitten varsinkin loppukaudesta harjoituksissa ja joku se ottelun penkilläkin apuna, että kyllä se kipinä tuli takaisin sitten siihen pelaamiseen, että sehän se ajoi takaisin. Eli oliko se jollain tavalla pois sitten, kun sanoit, että jos se tulee takaisin, niin se täytyy olla vähän poissakin? No kyllä se suuri palo varmaan oli poissa, mutta nyt on kyllä virtaa täynnä ja meillä on semmoinen nuori porukka, mikä on nälkäinen ja se on hyvä asia mullekin, että se on hyvä ilmapiiri olla siinä. Mikäs tämän nälkäisen nuoren porukan vahvuus sitten tuolla pelillisesti on? No Nortsa saa varmaan paremmin siihen sanoa, mutta ainakin harjoituspelien perusteella niin me on pystytty ihan hyvin syöttämään, että mun mielestä se on varmaan semmoinen osa-alue, mikä meillä on tasaisimpana nyt tässä vaiheessa toiminut. Että se on varmaan meidän yksi vahvuus. Sitten mielenkiintoista noita avausseitsikoita tähän kausijulkaisuun tehdessä, niin eniten miesten joukkueesta aiheutti vaikeuksia löytää teiltä ne muutamat pelaajat tuonne. Eli siellä on tasasta haastamista myöskin tietyille paikoille. Joo, kyllä meillä on laajin porukka nyt mitä mun aikana on ollut Rovaniemellä. Että sekin on ihan positiivinen asia, että meillä on vaihtoehtoja sitten. Hyvä. Nortsan kanssa oikeastaan jatketaan tuosta, mitä tuossa kysyin Jouniltakin, eli mikä se rovaniemeläisten vahvuus sitten tällä tulevalla kaudella on. Se on ihan fakta, että teillä on laajempi materiaali, mutta mitä sanot vahvuudeksi? No joo, aika paljon on panostettu syötöön ja se hieman alkaa näkyä jo tulosta ja suht tehokas se näyttäisi olevan. Mutta eniten kyllä kuitenkin yritän kehittää semmoinen suorituksen tasaisuus, että suht epätasaisia vielä joka puolella tulee ne pelielementit. Ja jos jotkut eivät siellä, täällä varmaan kaikki muista, mutta siellä kotona muista, niin tässä syöttämistä puhuu tämän Suomen liigan kaikkien aikojen paras aloitussyöttäjä Normund Sveinbergs. Onko ne sisäistänyt sun syöttöoppeja vai pitääkö niille opettaa jotain muuta? Ei, kun kannustus auttaa eniten ja rohkaista, ettei tarvitse niin kun miettiä liikaa siitä suorituksia, kunhan se tulee laadukasti ja täysillä. Näyttääkö vielä syöttöille mallia tuolla reenessä? Joo, jos kysyy, niin kyllä se vielä lähtee. Selvä. Hyvä näin. Mitäs teidän ulkolaisosasto? Teillä oli loisto löydöt Australiasta viime kaudeksi. Niistä tietysti Stars Dawson jatkaa. Luke Perry sai kutsun isommille kentille ja nyt Trent O'D tulee tilalle. Ja sitten Serbiasta Luka Medic. Mitä Nortsa näistä ulkolaisvahvistuksista? No sanotaan koko joukkue, aika paljon on kehityspelaajia sekä kotimaisia ja myös ulkomaalaisia. Kaikki kolme on semmoisia, jotka on ylöspäin suunnattu ja yrittävät parasta, mutta kun siinä on vielä suht pitkä matka edessä. Ja loistava tilaisuus on, mestaruusliigan taso on nousussa ja nuoret pelaajat saa aika hyvää kasteita. Mä oon kuullut Villeen juttuja Peetu Mäkisestä, onko hän tämän kauden läpimurto pelaaja liigassa? No joo, aika pitkään meni tuo, että korjattiin Peetun päät, mutta nyt se näkyy jo ja paljon vahvempi ja sanotaan enempää niin kuin tasaisuutta on tullut verrattuna viime kaudelta. Hyvä, kiitoksia herrat Weinbergs ja Palokangas, Team Lakkapää Rovaniemeltä. Kiitos.